Alussa Abi loi taivaan ja maan. Maa oli autio ja tyhjä. Pimeys petti syvyydet ja Abin henki liikkui vetten yllä. Abi sanoi, tulkoon valo, ja valo tuli. Oiko 22 me oltiin se valo koululle, joka pimeydessä elää. Kun nää rekat turvaa pihasta, ei me tulla tänne enää. Ja mä lupaan, että kaikki tuutte itkemään mun perään. 6 vuotta sit meikä astui tänne sisään ja melkein ruskehdus galsiin ulos. Jäi kaivo, joten meidän kaipaa lisää, laito yhteisö on menemään ja tässä on tulos. Vaikka valit sitä uusiksi, en kaudu yhtään mielessä, musikaali telttailu yhtään. Tyhjästä toista, paha lähten yhtään, kiitäminen käymään ja huikeeta ryhmää. Oudman luukki ja lakkivinos, mut teidän bilet loppui jo ennen iltavitosta. Ei ryhmähenkeä, ei meininkiä, yläasteen menon ihan feikkiä. Mä en tiedä mitä tälle tulee tapahtuu, kun Abit lähtee täältä Bemari alla karkuun. Tapperki eläkepäiviä kovasti oottaa, kun teidän melun käytävillä kuulee, niin alkaa vituttaa. Tuli 22 veistettä patsas, bileet osaa pyörittää, sitä kaikki voikkaan ymmärtää. Kun me tultiin opelta jalat alta 1-2, kun se 22 on se kaikista paras. Ogeli 06, ei se oo mikään salaisuus, et ollaan parempi kuin muut. Ollaan parempi kuin muut. Ogeli 06, ei se oo mikään salaisuus, et ollaan parempi kuin muut. Ollaan parempi kuin muut. Mä en pitänyt Ogelin puolta, vaikka mä tuun sitä tuolta 00640. Sä tiedät kyllä mis me tullaan, Mä oon se syy mistä kolu nytten natsaa, mun jälkeen Ogeliin mane vaan kasvaa. Mä en tullut tähän pittiin jaho mitä paskaa, meidän jälkeen käytävässä näet alaista. Mitä vittuu teet täällä? On sun tuleva tekijä. Iso jälki tähän koulu myös jää. Mutta tutte mua näkemään, en ole jääräppää, mulla on 1 kirjallinen varoitus päällä. Mirva älä mua hädättää, vaikka en oo vittu tänne jäämäskään. 07 meitä koulus vinoon kattoo, mut meitä ei kiinnosta, kos meillä on suuntaa kohti kattoa. 08 mä en ees aloita, kos te näytätte siltä, että ootte jostain vittu kadulta. 06 koulus pois lähtee, ei teille jää käteen muuta kuin meidän tähteen. Opet ollaan teille ihan vitun pahoillamme, kun tän lukion taso meidän jälkeen alkaa laskea. Kirjoituksista ulos kello 12 ja 12.20 sijaintiin niin on jo valtikassa. Sen jälkeen lähtö irkkuun ja irkus pilkkuun. Ja blankit vatsas voidaan tyytyväisin teille ilkkuun. Kirjoituksissa mun piti vellingillä näyttää. Sinne mä menin kärää ja otin pelkkä älä. Huon sano mun YO-tuloksi lohkoksi. Samalla kun Jussi kysyy onks mulla kaikki ok. En ole varma mitä mä täs räppään, kun ainut mitä muistan on vittu sinkos ja seltsää. Kävelen koulun käytävillä liian monta ämmää. Kelatkaa et mun mutsikin sai teet parempaa älä. Meidän reksi sanoi et halus adoptoida mut, kun se ei tiedä mitä on sen himas duunannut. Rainio, Kinnunen, Korhonen ja Mikkonen. Ollaan parempi kuin joka ikinen kakkonen. Mitä jengi täältä vittuun kuittaa ja tiedetään et se jää teidän perseet kutittaa. Lähtee 22, kaikki paskaks. Otetaan älää toisen perään, ei kirjoituksesta jää jäljellä mitään. Kun me lähdetään niin muut jää vaan taakaks. Kun se 22 on niin superrakas. Kun lähtee 22, tehkää meille patsas. Otetaan ällän perään, kyttää koulun natsas. Mietin miten tälle voi käydä 900 kokenta ämmää. Tultiin tänne tätä koulua kärrää, tää oli tässä, kiitti ja nähdään. Mirva heisä tiedätte, me ollaan mestari. Aaten vedetään loppusakka full on täyskin. Täällä säännöt turhat on, niit me ei koskaan olla seurattu. Ogen flow on jotain, mitä te ette vaan nähnyt. Meillä Ogelissa meininki aina selkeä ollut. Kaikki tietää kuka täällä määrää Ogen henkeä. Mirva yrittää pitää teidät ruodossa sama kun me vedetään viimeistä päivää. Kiittiä kuitenkin legendoi, me jäädään Ogen historia. Mr. President, niin kuin Reima sano. Sekin ties kuka omistaa tää koko talo. Ei jengi niin kuivi tää, sen takia aina jano. Shoutout mä, shoutout Matti Ala-aho. En oo hikke silti kympi vein himaa. Jätki olemme kiittää, tarvitse hinaa. Uskon Sinte haus, ei me juoda mitään simaa. Ollaan viimeiset ketä kantaa tää koulun rimaa. Tuli 22 veistettä patsas, bileet osaa pyörittää, ja kaikki
voikaan ymmärtää. Kun me tultiin opelt jalat alta 1-2. Kun se 2-2 on se kaikista paras. Ogelin 06, ei se oo mikään salaisuus, et ollaan parempi kuin muut. Ollaan parempi kuin muut. Ogelin 06, ei se oo mikään salaisuus, et ollaan parempi kuin muut. Ollaan parempi kuin muut. Ottanut älli enkä meinaa YO tuloksiin. Sori Welling ei oo haju mistään kudoksista. Opiskelu meinaa et mä teen tän viitin tässä nopee. Vaikka onkin Asian ei oo GPA ees kauhean korkee. Näist nuoremmista en oo puhumas midi. Jokelin seuraava päkä on vissi. Ainakin meillä on paadelle plänit kun meillä on sen verran enemmän swagia. Meillä on vaan parempi kaikki plus on vielä räppiä. Silloin kun lähetään täältä niin ollaan 7 alaspäin niitä käy sääliksi. Lähtee 2-2, tehkää meille patsas. Otetaan LL:n perään, kyttää koulun natsas. Mietin miten tälle voi käydä 900 koketa M. Tultiin tänne tätä koulua kärrää, tää oli tässä, kiitti ja nähdään. Ogelin 06, ei se oo mikään salaisuus, et ollaan parempi kuin muut. Ollaan parempi kuin muut. Ogelin 06, ei se oo mikään salaisuus, et ollaan parempi kuin muut. Ollaan parempi kuin muut. Kun lähtee 2-2, veistäkää meil patsas. Kyllä tää koulu natsas, mut meikä vessas hassas. Sen takia viffan paskaks, Lambos taitais paskas. Anteeksi herra, mitä vittu?